Niin, huomenta. Huomenta vaan kaikille. Perjantai huomuudessa. Tuossa niin joku kysyi, miten se tehty tuo etujuttu tähän tehty. Etulanaa, miten tähän tehty on. Tässä on hyvät sarvet. Putket tässä. No itse tuu kiinni tuohon. Tämä alapalakki on kiinni itse. Täällä on tämä. Tää on tehty romuraapasta. Tää on romuraapasta. Tehty tämmönen jäteraapasta oikeesta. Pultattu kiinni tuommoinen lauta sitten tuonne parri tuohon. Onko tää kuvannusta millin? Tämä kuvannusta millin on nuo jäljitty nuo. Tää on tämmönen kevyyrakenteinen vaan. Niillä isoja pystyt työntelemään, mutta mukavat pakkaslumet lähtöön mukavasti. Tuossa on raava, vai vienty vähän tuossa viimeis kun me. Tuo yksi rauta vähän vienty kun me. Pakila otin tuolta mäiltä, niin tää on kiviä sen verran. Tää puoletaan tähän nyt tähän. Tähän reikkiin. Vähän on vienty tuo yksi rauta, niin huono menemään. Puoletaan tähän reikkään tuolle. Eli se sitten niin. Ja se pystyy sitten maaston mukaan tuolle. Maaston mukaan nyt pystyy, se ei eläytyy tuohon sitten. Siinä on monta senttiä varroa tuossa annota. Tää liikkuu sitten maaston mukaan tämä lana sitten ylös ja alas. Tuolle. Pikkasen vienty vähän tuo toinen tuossa. Kyllähän tuo lähtee pois ainakin tuosta hyvästi. Vielä. Tuossa on. Tää on ihan romujäteraavasta tehty oikeastaan. Sitten täällä on mukava työntää ihan pihamoita. Tuolle. Pihamoita tietyöntä tälle. Tänne sitten tuo on se mukampi kävellä sitten. Toivottavasti kallella väitin tuolle, että jos sillä kiviä sattuu olemaan. Ja törme ihan jo. Tää on helppo toppua tästä. Täällä nostetaan vaan pois. Tää on semmosia. Tää on tämmösiä omia keksintöjä ihan tässä. Tuosta painetta tuossa. Nää kun mikillä viettä kiinni, tähän on. Ei se mikään vahva on, mutta ei se ole tarkoitettu kiviä työntää. Ja jäitä. Joo, tämmöstä tuota. Pallaillaan tuota. Niin.
tuon lumen harmo, jotta saattaa tuon. Ja nyt lähden tuossa ajelemaan tämän. Tänään poistamaan tästä. Lähden ajelemaan tuonne kylälen päin. On siinä pieni esittelykierros. Pieni esittelykierros, mutta entä mikään... Ei ollut oikein esittelyarvoinen, mutta... Kerran pyyvettiin, niin pitää nyt sen verran... Sen verran toteuttaa näitä... Pyydä jaksaa kun vielä, niin... Tässä on tuolla... Toisen puolen hitsaus. Tässä sumissa on vähän... Huono tuo keula vähän on, mutta... Keula vähän heikko tuossa oli, mutta kyllä minä rennissä saan kiinni. No niin, ei muuta tota. Ei kun puhua, jatkellaan. Ja kiitoksia kaikille. Moikka.